Talvea karkuu, Filippiinit 2019. Huomenna on lento Cebuun, sieltä saaria kiertelee. Toivottavasti on hyvä reissu. Eka lento takana, pari tuntia aikaa, odotellaan toista lentoa. Lähdetään odotellessa vetää vähän soppaa. Pitkä lento suoritettu, ei tullut hirveästi nukuttua. Alkoholitarjoulukin lopetti puolesvälis lentoa. Oli vähän tylsää loppulennosta. Nyt ollaan honkkaris kuitenkin. 40 minuutin päästä lähtee lento Cebuun. Sitten ollaan lomalla vasta kunnolla. Cebuun päästy. Pierre Vanis odotellaan nyt lauttaa, mikä lähtee puolen tunnin päästä kohti Boholin saarta. Ja sieltä lähdetään sitten taas taksin eteenpäin. Vielä lisäys tänne Boholin lautalle. Tuolta tuli ihan mieleen, kun mentäisi jonnekin ulkomaille täällä. Oli poliiseja ja vaikka mitä, tuossa piti 2-3 kertaa näyttää vissiin lippua ja sit sai vasta paikkanumero ja pääsi tänne alueelle. Saatiin laiva maihin. Otettiin riksa ja lähdettiin Alona Beachille körröttelemään. Ei maksa paljon. Alle 10 otetaan näin kyllä sinne. Mutta huono saatu. Ostettu laturi, aurinkorasva sekä vettä. Huone näytti semmoselta, että sinne murtaudutaan varmaan tänä yönä tai ensi yönä päivän aikana. Sinne on jo joskus murtauduttu selkeästi aikaisemmin. Mutta ei se mitään, sai halvalla 1200 yö. Ja aikaisemmin tarjottiin, mistä miten Miika suositteli, niin 2800 yö. Suht edullisesti. Pääsin beachille vihdoin. Täällä näyttäisi olevan aika hyviä raflojakin. Pitää varmaan jossain niin syö ja ottaa pisseen. Aika nättiä täällä on. Lämmintä kuin mitä. Meikä pääsi escapeen mukaan nyt tänne näin vihdoin viimein, kun jätkät on lähtenyt Sigurjorille. Nähdään siellä pari päivää päästä. Alkaa olla itse aika pelti kiinni, yli 30 tuntia valvottu ja vedetty Red Horsea vittu joku 7 kappaletta melkein tänään. Ja it's so dark, you can't see anything, but Aku, meikä on sun tuttujen kanssa tässä näin. Täällä tänään vodkaturisti taas matkalla. Äsken tippui vähän juomalattialle. Okay, we didn't understand, but cheers for your guys. Cheers. Everyone from Finland. Cheers.